Et sä tehnyt musta isoa palloa. Mitä? Tournamentti. 9. Rampington. Ujuma. Kato, mä saan taas lihapulla powerupi. Let's go. Okei, no niin. Melkein 2. Meniskö? Oi. Olkaa hyvät. Okei. Mitä? Okei. Mitähän menit tekemään? Mitähän mun pallon... No mitä? No niin. Oi. 3 stroke. I had 3 strokes. 4, no niin. Mä oon nyt häviöllä sitten. Maailman loppu. Juu, niin on. Tosta. Ai. Steady aim. No niin, nyt lähtee. Nyt jos ei mene tonne, niin mä... Yes! Mitä? Okei. Melkein 2. 3. No niin. Ohjelmaa mä saan tämmösen. Hei! Et sä tönin mua. Mä tönin sut ulos kentältä. Melkein. For real. Mene. Oisko 2? I'm not feeling low. Oli 2. Mä oon... Ei jumaa. Mä teen susta pieni. Niin. No mitä hemmettiä, bro? Pikkupoika. Voi! Mä luulin. Joo, toi vaikuttaa näköitä. Mun pitää lyödä tosi voimakkaasti. Kato. Miksi mä vaan oottanut, että tää menee? Koska sä olit jo saanut. En mä tiedä. Mä jo luulin, että toi pyörähtää tosta ympäri. No ei ihan. Okei. Noniin. Could go fast. Sain powerupin. Sä et saanut sitä. Mikä? Joo, mä sain 2 näitä samoja. No ei, et sitten näe mihin tähtää. Ei oo tainnut olla mitään väliä, koska... Ei oo mitään väliä. Niin kun mä oon ihan tässä vieressä. Saa sekin 3. No, nyt et myöskään mihin sä oot lyömässä. Sinne meni sun tää. What? Ja mulla oli niitä 2. No voi... Et sä oi. Annoit mulle tän boostin, että mä pääsin tällä vaan. Ai niin joo, mä annoisin sulle taas. Mä pääsin vaan pidemmälle sä on. Okei, no niin, nyt menee toisella. Jos tää ihme palikka lähtis tästä eestä. Mikä? Coast Ball. Mä menen vaan tästä läpi. Mitä? Mitä? Hetkinen! Joo, se ei ihan toiminut niinku mä ajattelin. Mä luulen, että se ei mene noista seinistä kuitenkaan. Pallo vaan lähti pois. No älä Jaakko. Mulla on strokekin menossa tällä. Punnington. Hihihi. Tää on varmaan semmonen tosi goofy mappi. Tosi... Very goofy. On tosi hassu. Niin. Oi, menisikö Kalla? Ei, miksi mä laitoin se tohon, voi hemmetti. Nyt se on sun... no ei se sun edessäkään ollut. Oi juma, ykkösen. Ei. Joo. Mä sain Tossa 2. oli niinku, toi tuuli niinku, yöti mut sinne. Nyt jos mä tässä vielä liian kovaa, niin... Ei, laitoin siihen tuulen. Ei. Mikä on tämä? Mä laitoin siihen ylimmäisen tuulen. Jes, 2. Mäkin sain 2 onneksi. Mitä? Pitääks mun nyt tahata niinku väärinpäin? Mä laitoin sulle powerupin tai tommosen. What? Nyt sä oot pieni. Et sä oo. Ei tää meni tosta reijän niinku sisältä silleen. 4. Oota mäkin ehkä saan 4. Ai.
Okei, meniskö tästä niinku... Holari. Totta kai. No ei mennyt. Everyday. Olisiko kahdella? Ei vitsi. Vitsi, mä olin näillä. Mä olin näillä. Niin. Ei. Okei. Toi ois ollut kyllä aika nätti holari. Ois kyllä ollut. Noniin, tästä niinku suoraan tonne. Tuo oli huono, mä en tähännyt ollenkaan. Tai tähtäsin, mutta tähtäsin tosi huonosti. Saisinko mä tästä? Hetkinen, steady aim. Nyt me saadaan tuo tonne. Jes, kahdella. Yeah. Tasapeli. Tasapeli. Okei. Elikkä sä oot edes. Joo. Nää hiljaiset hetket voi leikata pois. Niin. Ja vähän näitä... Hetkinen. Näkymätön. Mikä on tämä? Siinä on näkymätön. Nice shot! Oi, Polari. Let's go. Siis no flex, mutta... Tää on tämmönen, että tässä on näitä näkymättömiä juttuja. Totta kai. No siis kyllä mä epäilen, että tässä on edellä... Mikä on tämä? Mikä on tämä? Mitä sinä teit? Ei ei. Mulla ei oo mitään hajua mihin mun pitäis lyöttää. Okei, mä käytän mun OP biljardiskilleä, vaikka mä oikeesti on hirveen hyvä. 3 lyönnillä. Let's go. Mäkin saan 3. Jos mä en kusettele. Ettain. Siitä semmonen. Tästä vaan melkein suoraan eteenpäin. Mikä? Se on tuo Mikä power oli tuo? Se on tuo yks power up se. What? Tässä on näkymätön seinä. Oi. Jes, kahdella. Okei, mun pitää kyllä sanoa, että tää mappi sucks. No niin. Tää on aika huono näistä ei. Mä saan 3. Tuo on niinku... Tää on huono, kun tässä niinku... Tai kyllä tässä tietää missä nuo niinku on nuo lattiat, mutta niinku kuitenkin ihan... Jos mä lyön tästä niinku tohon. Steady aim. Tuo meni vähän huonosti tuo power-uppi, mutta... Melkein 2. Okei, kato. 3. Nyt tää työntää mua vähän tähän. Missä nyt. oot? Täällä. Tossa noin. Voi vitsi. Mä saan 3. Ois pitää lyö vähän kovempaa tossa, koska toi tuuli ei oikeastaan vaikuttanut hirveästi. Mä luulin, että se työtäis enää. Mäkin saan 3. Tuolta saa power-uppeja, mutta en mä tiedä haluanko mä mennä tonne, kun tuolla on noita tuulihommia. No, kerran sitä vaileet. Ja suoraan alas. Ei, takaisinpäin. Oi jumala. Oi, tää menee jotenkin hyvin oikeesti. Ai. Mistä sulla on tulossa? Gracias. Mikä? Mä laitoin sen just siihen sun eteen, kun sä olit liikkumassa. Ei! Ei se vissiin haitannut paljon. Mihin tässä pitää mennä? Gas jam, noniin. Nyt tulee taas näitä random... pieruja. Se on golfpallo, miten se Mikä? Oliks siinä semmonen kohta, mistä vaan tipahtaa? No siis en mä tiiä. Häh? Kun täällä on sticky walls ja sitten täällä on... Mitä? Miten te... onks tässä sticky walls? Sen takia tää pallo tarttuu noihin kiinni. Well, no fucking shit! Ei kun niin muuten onkin. Mut siis täällä on sen lisäksi niinku... Siis onks tässä niinku pudotus vai? En mä tiedä, mä näe sitä, kun tää on näkymätön. 7. Aika huono, mutta... Jes. Voi vitsi. Hetkinen. Monta mä olin nyt johossa? Mä olin 2 johossa. Sä oot nyt 2, koska se... Toinen niin, oli tasapeli. Tossa ei ollut paljon tätä hiljasta. No, kyllä sitä siitä. Choosingto. Mikäköhän tässä on niinku tää juttu? Niin, en tiedä. Missä muualla? Mitä hemmettiä? Mitä? Ei takaa, ei tää mua työntänyt tänne. Noniin, siitä.
Ei. Olen 3. Ei ois pitänyt laittaa tuo tornado tohon, se ei haitannut sua. Kato nyt se pyörii tossa reijän kohdalla. Se ei haitannut sua yhtään, mut mä nyt niinku... Noniin. Okei. Noniin. Siinä meni 2 Yes. lyöntiä ihan hukkaan, kun mä laitan tornado. Iso pallo. Mikä ihme on? Iso pallo. Sulla. Mitä? Nyt lähtee This is a silly. This is a silly and danger. koppia. Meni yli! Ai niinku tuo menee seinistä läpi tuo Ghost Ball. Älä mene takas ylös. Kyllä nyt mä vaan pyörin täällä. No mitä vitsiä, bro? Ole Et sä hyvä. voi laittaa tommosen. No voin mä laittaa. Ei se kyllä mitään En haittaa. kiittänyt. Ei se kyllä varmaan mitään tehnyt, mutta niinku... Kato. Ei vitsi. Melkein. Musta tuntuu, että sä voit... Mikäkä se on tässä niinku se juttu? No tossa äsken se oli se näkymättömyys ja niissä oliko mitään muita. Niin. Tää on vaan perus. Niitä on perus. Ei se lentänyt yli siitä. No niin. Oh my god. Okei, mä veen nyt tämmösen tosi hardcore lyönnin. Nyt lähtee. Tästä näin. 3. Itekin saan 3. Tuo oli ihan... Mikä? Mitä sä teit? Holland. Tämmönen homma. Niin Holland magneetti. Se menee sulle niinku helpommin sinne. Ei, mikä hämmetti? What? Onks tässä niinku enemmän näitä boosteja ja tämmösiä mäkiä tai jotain, en mä tiedä. Ei mitä? Joo, Se meni suoraan tuohon reikään tossa. Mikä bumperi? Miksei se magneetti nyt vaikuttanut? Mä tiedän loppuuko Ei vitsi, tossa vaan toi Se vissiin- Manlyface tossa. niin. Se magneetti vissiin loppuu jossain vaiheessa. Joo. Jonkun niin, Oi vitsi, mun ois pitänyt laittaa se kun mä olin tossa lähempänä. niin se... Siitä ei ollut nyt mitään hyötyä. Mitenköhän mä lyön tämän? Varmaan niinku... Tää pitäis varmaan yrittää Tohon. kimmottaa tossa 3. Ja sitten... What? Ei, mä laitan sen väärään suuntaan. Mitä tää tuuli tekee? En mä tiedä. Holy Mitä? Tuo mun oma tuulityönti, mutta mitä tänne alkuun. hemmettiä? Nyt se loppuu. Boinki. Okei, mä saan 4 ehkä. Teki Joo. sen 4. Okei, tän viimeinen reikä. Tää oli ihan ok silleen niinku. Joo. Koska täällä ei oo mitään... Mitä? Hyvä poweruppi siitä. Mikä? No niin. Varastan sulta yhden. Ei sulla oo mitään. Ihme köyhä. What? Toimiskaan. Sanoit sä mua köyhäksi? Se mun ei tarvinnut lyödä yhdesti, kun mä laitoin ton magneetin. Come on please.